Mennään tähän katokseen. Me ollaan niinku punaisella matolla eli seinällä. Seitsemän päivää sitten en muistanut, että olin tässä. Täh! Ja sen takia olen tällainen Bruno Mars kasvatiletin. Ei ole enää edes tumma ihonen, siitä tuli vaaleihonen. Samanlainen hattu ainakin. Mä tulin Lapista enemmän pohjoisesta kuin sinä. Ja we are here in Helsinki. Finland again. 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 Kerro terveisiä, Bruno Mars. Sano grenade. Mitä? Grenade? Granny Milfi. We are going to Santana here again. Yes. You too filming. I filming too. We have, mitä ne on? Linnun sulkia. Yes. It's a pretty small instrument in here in Finland. We can sound this. Intiaani, kyllä tiedät. Hyvä. Maailman sinisin taivas. Maailman puhtaimmat ja kylmäs mirre. Originaali Smirren Aissi. Vodka miksattu drinkki. Ei kaipaa selittelyitä, mutta arvosteluita kaipaa. Availlaan sitten. Muuten en enää edes vittu kuule. No rupee ilmaa sitten. Siitä ruusinen. Onkohan se lime vai sitruuna? Raikas se ainakin on. Ei ole hirveän makea eikä hirveän karvas. Karvas. Laimea kuin vittu, mikä? En tiedä. No. Raikas janojuoma. Jopa saunassa. 3/5. Menehän tai... No on 3.5/5. Noitahan jos vaikka korillisen. En tiedä. Siinä ja siinä. Smirnoff.